Noisecast ja jakso 21. Kesäisissä tunnelmissa mennään ja Noisecastin päätoimituksessa ollaan näemmä näpit pikaliimassa. Askartelin tuossa tommosen uuden kasettihyllyn. Bildemasta kannattaa hakea, jos tuntuu, että kasetit läjääntyy pitkin hyllyjä ja pöytiä ja ei taho löytyä tilaa, niin tommosia tauluhyllyjä löytyy sieltä, ne on ihan näppäriä. Askartelee vaan jotkut päätypalat tonne, ettei kassut lentele pitkin ja poikin, niin tuohon saa varmaan ihan mukavasti jonkun 50 kassua mahtumaan. Niin se on ihan kätevä hankinta. Kesä on edennyt vähän kylmää tahtia, mutta keikkarintamallahan on ollut kaiken näköistä. Tuossa joku aika sittenhän oli tämä Violent Shogunin Suomen kiertue, missä en valitettavasti itse päässyt yhdellekään keikalle paikan päälle, mutta raportit ainakin ympäri Suomea tuntui olevan hyvinkin ylistäviä, mikä ei sinänsä tule kyllä yllätyksenä, että edelliskerralla kun Violent Shogun tuli nähtyä, niin setti oli vallan mainio. Tampereellahan oli myöskin keikkailtama, missä tämänkin onnistuin missaamaan. Ja samalla missasin Höhin debyyttikeikan, mikä olisi ollut kyllä erittäin mieleistä nähdä, mutta tämä nyt sitten jäi tällä kertaa näkemättä. Tästäkin kyllä kuvailut oli keikasta ja raportit just semmoista, mitä olisi Höhiltä odottanutkin olevan, että hyvin kyllä mielenkiintoista kassuvouvausta ja muuta tämmöistä, että keikallahan oli kuvauskielto, mikä sinänsä on ihan tervetullutta, että välillä vaan keskitytään hetkeen eikä niinkään dokumentointiin ja tietyllä tavalla myös tommonen miettiä joku Höhin debyyttikeikka, niin ehkä sen verran spesiaalitapaus, että se voi olla ehkä ihan hyväkin, että siitä ei jää minkäänlaista dokumenttia tuonne internetin eri räppänöihin. Tulevia keikkoja, jos haluaa katsella, niin Noisecastin kuuntelun lisäksi hyvä paikka on Special Interests Forum, minne on tehty ihan topikki näistä Suomen keikoista, mitä sitten sitä mukaan päivitellään, kun tapahtumia tulee ja tapahtumia menee. Tässähän on tosiaan heinäkuun puolivälissä jo harmillisesti keskellä viikkoa, mutta eiköhän sinne porukka löydä. Joensuussa La Barressa on taas Mekastus-niminen tapahtuma 16.7. Äärimmäisen kova lainappi. Haudat, Heppakirjat, Rautakymi, Ninten Noise, mikä on itselle ihan tuntematon juttu, ja Lusters. Keikka on ymmärtääkseni ilmanen, jotenka ehdottomasti kannattaa tehdä kesälomareissua Joensuun suuntaan, jos siihen vaan on mahdollisuutta. Siitä parin päivän päästä on Le Gris An myöskin Joensuussa 18. päivä. Kannattaa sekin tsekata samaan syssyyn, jos pystyy lomailemaan muutaman päivän. Sitten onkin vähän tiukempi Noise viikonloppu. Tuolla heinäkuun lopulla 25. päivä alkaen. Kouvolan kulttuuritalleilla taas kerran melua ja mökää. Tällä kertaa tänä vuonna duokeikan vetää Tahma ja Rautakymi, mikä on kyllä aivan todella herkullinen kombo. Pitää kyllä koittaa itsekin päästä paikan päälle. Isännät Ahola ja Silander, Näsiä ja Umpio. Seuraavana päivänä on sitten Brownhill-festi. Siellä on sitten kovaa line-upia. Abysse de Ames, Samuli Näsi Jazz and Metsäkirkko Kartio, Ahola Silander ja ei enempää tai vähempää kuin The Day of the Antler. Infot löytyy brownhillmafia@gmail.com. Elokuun, tarkoitan heinäkuun ihan lopussa ja elokuun alun taitteessa sitten on, no melkeinpä heti putkeen on seuraava superviikonloppu. Alkaa 30. päivä Grey Ritual 3 Helsingissä. Eli nyt sitten Hingst ja Tantric Death kautta Max Julian Eastman kiertelee Suomea, aloittaa Helsingistä.
Silloin Hingst, Tantric Death, In Hospito, Moosehead, Ruusuriimu ja Malaise 57. Ehdottomasti kannattaa käydä tsekkaamassa. Tämä on ymmärtääkseni keskiviikkopäivä. Torstaina paukuttelut jatkuu Oulussa, Mallassaunalla, Max Julian Eastman, Hingst, Moosehead, Stinkfinger ja Commando 15. Oliko 15 € liput? Torstai-päivä. Ja sitten vaan pitkiä puita uuniin. Turussa Harshways Fest perjantai-lauantai. Sutcliffe No More, Hal Hutchinson, Hingst, Manifesto, Slow Loris, Tantric Death ja niin edespäin. Hommaa liput, jos et ole hommannut. Totta kai Harshways on aina vuoden kohokohta, mitä kotimaiseen noisarintamaan tulee. Kassukatsauskin palaa tässä kesälomaltaan ja ensimmäisenä kassuna. Tällä kertaa olisi omin käsin tämmönen kulkeutunut Iron Star-projektin kassu. Kyseessähän on siis Atropist-miehen sivuprojekti. Kassun nimi on Esoteric Pseudoscience. A- ja B-puolet molemmilla omat biisinsä. Verrattuna Atropistin ilmaisuun, niin tää Iron Star on tämmöistä lähestulkoon industrial ambienttia. Tosi, en sanoisi ohutta ääntä, mutta semmoista hiljasta ja vellovaa pahaenteistä soundia ja kaukaisia teollisuuskolinoita sun muita. Erittäin kyllä miellyttävä nauha, pakko myöntää. Tämä kulkeutui käsiin tuolla Turuilla ja toreilla pyöriessä. Ja on kyllä pyörinyt aika taajaan tossa kassusoittimessa. Painos on vaan 30 kappaletta, että toivottavasti halukkaat löytää tällaisen kätöseen kasettia. Voi tiedostella grauritual@gmail.com osoitteesta, jos vielä sattuisi olemaan. Kannattaa ottaa haltuun. Paketointina nyt ei ollut sen kummosempaa kuin tällainen A4, missä on näköjään varmaan tähän asiaan liittyvästä kirjasta tai lehdestä raapastu sivu, missä on jos jonkinnäköistä tekstiä. Kultatussilla vedetty infot tänne sisäpuolelle. Kuulostellaanpa vähän pieni pätkä, miltä kassu kuulostaa. Seuraavana kasettina on Parasocial Yukhen Special Parts-niminen kassu. Tämäkin tuli jo hyvä tovi sitten hommattua, treidattua mieheltä. Ja edelliseen kassuun verrattuna niin sanoisin, että tämäkin on huomattavasti ehkä rauhallisempi kasetti. Tällä kertaa kannet näyttää ihan varsin asiallisesti printatuilta ja mukaan tulee kollaasi-insertti näköjään naisihmisten
keskivartaloista. Itse kassun materiaali kyllä tosiaan on ehkä enemmän tämmöistä vähän industrial ambient maisempaa, syntikoitaa useampaa kerrosta ja sampleja en muista kuulleeni A tai B puolella, mutta joka tapauksessa ehkä jos miettii kelaa vähän niin kuin rautakymin kautta että rautakymi on enemmän tuommoista puliukkonoisea, jos näin voisi sanoa, ja tämä Parasocial Jykhe sitten enemmän tutkiskelee tämmöisiä enemmän tekstuurisia puolia noisesta ja industrial-ilmaisusta. Tämä kassu eri toteen kyllä käy erittäin hyvin tämmöiseen kesäillan kuunteluun. Ei liian nyrkillä naamaa hakkaava, mutta kuitenkin hieroo semmoisella sopivalla teräsvillalla, ettei ihan liian mukavaa ole. Laitetaan pieni näytö vielä perään. Viimeisenä, mutta ei vähäisimpänä, on Pohjois-Pohjanmaalta ponnistava Miss Piggy. Miss Piggyen kakkosnauha, minkä vakoilin netistä, että nauhassa itsessään ei ole mitään infoja, mutta nauhan nimi on ymmärtääkseni Elina. Mikä ei kyllä oikein mistään itse nauhasta tule esille, kun tästä nyt tempoo näitä kansia erilleen. Jokaisessa on ymmärtääkseni, onhan tällä näköjään ihan sisälläkin infot ja biisin nimet. Jokaisessa on tosiaan ihan customikannet. Tää on harmillisen pieni 5 kappaleen painos, että jos saat omasi, niin pidä itseäsi onnekkaana. Sarvilevyissä on tämä koko painos ollut myynnissä. Mukana tulee myös tällainen riepu kankaan pala, minkä tarkoitusta sinänsä en vielä tähän on saanut yhdistettyä, eikä tuoksukaan millekään kummalliselle eritteelle. Joka tapauksessa edellisnauhaan verrattuna, niin tässäkin on tullut aika paljon muutosta, että eka nauha oli se oli semmoista kyllä aika karskia raapimista. Taas tää kakkosnauha enemmän ehkä on tuommoista syntikkavetosta maailmaa ja sampleja tuntuu olevan aika runsaasti ja kakkosbiisissä muistaakseni ihan jyskyttää menemään kunnon teknobiittikin. Tulee jotenkin ehkä mieleen jotkut nykyprurjentin matskut tästä nauhasta, jos lähtee jotakin vertauskohtaa kaivelemaan. Tosiaan kasetti haltuun, jos niitä vielä jostain sattuu saamaan, mutta löytyy myös Bandcampista kuunneltavana. Mikäkö oli Bandcamp-osoite? Laitetaan se tonne kuvaukseen, niin eiköhän se sieltä löydy. Joka tapauksessa Miss Piggy.
tämäkin jaksojen väli meinas lipsahtaa vähän liian pitkäksi. Oli sen verran tuossa kaikennäköistä kiirettä, että ei ole kerännyt hoitaa jaksoa jiiriin. Mutta joka tapauksessa nyt paljon odotettu Amekmaan jakson kakkososa. Niin voitaisiin käydä hieman läpi näitä julkaisutoimintaa, kun tuossa puhuttiin lähinnä sille, että Impi-kasetti oli se debyytti, millä hommat lähti käyntiin. Joo, se oli niinku eka niinku varsinaisesti julkaistu. Niin, onko se jopa, ei kun toi on rotakassu. Joo. Katsotaan. Mut ne on hyvin samaa aikakautta. Joo. Se siihen. Noise Soup oli semmonen, tai mikset? Noise Soup 1. Ei oo kyllä kakkos tullut. Reklamaatio Lafkan suuntaan, että pitäisi tehdä. Tässä oli aika tämmönen eeppinen uuden Noisen line-appi. Toisaalta ei voi sanoa, etteikö Suomi-kokoelmia olisi aika paljon tullut muutenkin. Itse asiassa mun ei edes pitänyt tehdä oikeastaan Amekman juttui. Mut sit Vilho kysyi tohon. Mä olin niinku pitänyt jonkun tauon, että mitä mä nyt yksin näitä täällä himaset. Vilho kysyi tuohon, mä lähetin jonkun biisin. Sitten mä kuuntelin sen hetken päästä, ei saatana, mä äänitän uuden. Ja sit siinä olikin joku juttu. Ja tykkäsin ja on vieläkin kyllä tyytyväinen. Joo. Se on semmonen, että jopa jos vaikka jotkut halveksuvat CD-formaattia, niin mä väittäisin, että tuosta kokoelmastakin melkein semmoinen uusi CD-painos, jos ei kassu jaksa dubitella, niin olisi ihan perusteltu. Ja tääkin, mikä oli tämmöinen Ukraina benefit-tyyppinen homma, niin se oli hyvin semmoinen järkevä. Siinä on käytännössä ihan semmoista ykkösluokan noise. Siinä ei hirveästi ole semmoista heikkoa lenkkiä. Jana ja Suruni Split on semmoinen hauska, että mulla on joskus jotkut jätkät nillittänyt, että jätkät tekee splittejä itsensä kanssa. Niin tämähän on tavallaan splitti itsensä kanssa. Niin on. Mutta Niin, voisi sanoa, miksi ei? niin tavallaan, ja niitä nyt ei ole, niitä kaksi tehtiin silloin alkuun, kun ei ollut oikein kummallakaan mitään muutakaan. Joo, ja tosta voisi sanoa silleen, niin kuin... Eli kädessä on Total Plugin, joka jenkkijätkä asuu Saksassa. Vai onko kanadalainen? Ei, kyllä se mun mielestä oli jenkki. Okay. Se osti semmoisen levykaupan itselleen, ja, joka oli alun perin Rumsti Pumpsti nimellä, niin se alkoi pyörittää sit siinä tilassa semmoista noisekauppaa. Joo, siis, ja näistä julkaisijoista pitää sanoa, että yksi ainoa on semmonen, tai siis kaikki on lähtenyt, ketä on kysynyt, mutta usein, mutta niinku osa on silleen, että julkaisija on kysynyt. Niinku, ja se yksikin, joka ei lähtenyt, niin se vaan niinku peruuntui sen takia, kun jakelijoita ei oo. Joo. Niinku, nämä yhteistyökumppanitkin, näitä ei ole niinku sillain niinku varsinaisesti etitty tai kyselty, vaan kyllä ne on ollut vähän semmosia, noin pari ulkomaatyyppiä on semmosia, ketä en ole nähnyt, eli Narcolepsia ja Total Black, ketä en ole henkilökohtaisesti tavannut, mutta kun ne on niinku, niiden omalla julkaisutoiminnallaan on tehnyt niinku semmosen, tai on ollut niinku semmoinen fiilis, että on ollut kysyä, että tämä varmaan sopisi niille. Tässä on Narkolepsialla on ollut hyvin semmoinen innostus suomalaiseen noiseen. Just tänään sille viimeksi pistin e-mailiin se. Onko mukava kaveri? Joo, se on hyvin innokas tekijä. Ja hyvä visuaalinen silmä. Siis se on niinku, siitä puuttuu, siinä oli se käsinmaalattu se 10 kappale. Tää on se ihan eka. Mä en tiedä, minne se on hävinnyt. Joo. Tässä on semmonen kasetti nyt kädessä, missä on Jazz Hand ja Amekmai. Se on kollaboraatio, niin, joo. Sehän oli semmoinen hauska, että
Sarvessa oltiin töröttämässä ja se oli 2 asiakasta sillä hetkellä ja sitten mä kysäsin, että tiedättekö toisianne? Se taisi olla, että molemmat tuli hakea Terässinfonia, jotain omia kappaleita siitä. Joo, ja sitten mä esittelin teidät toisilleen ja sanoin, että tää on niinku Amegma, että tää on Jazz Hand. Ja siitä sit ei kestänyt itse asiassa kovinkaan pitkään, että teillä olikin joku yhteistyöprogis siinä sitten menossa. Joo, me mentiin Jaakon kanssa kaljalle ja sitten oli sellainen, että kokeillaan perskele. Joo. Joo, tässä on kädessä juuri Amegmain impikasetti ja se on tässä on itse asiassa, taitaa olla, että Amegmain logo, tai jos sitä logoksi voi sanoa. Niin, se on eka kerran käytetty ja se on hyväksi havaittu jotenkin. Tiedätkö kuka hän on? Tää päätömies? Niin. En ole kyllä siitä. Hän on Sohon kirvesmurhaaja. Okei. Ei se ole Soho. Siis toi Muhoksella semmonen pysäkki. Milloin tää tuli tää KSNK-splitti? Kuka sitä julkaisi? Itse. Okei. Viros painettiin ne kassut ja maksettiin se itse ja siis puoliksi KSNK ja sit se on vaan niinku, se on tosi heikkolaatuinen se ääni siinä, että se on sinänsä harmi. Se on niinku aika poikkeuksellinen, että siinä on toi KSNK-kannet. Tai siis toi kansikuva. Joo. Mut siis erittäin toimiva. Lähetti pari ja sisäpussisokas. Joo. Se oli semmoinen, että itse asiassa kyllä mulla tää varmasti on, täytyy olla, mutta ei heti osunut silmään, että mikä. Joo, ja varsinkin se KSNK-puoli on tosi hyvä. Joo. Tää on 2 kappale jostain. Onko? Tää oli tää kirjekuori 2 kertaa. Ai niin, toinen on avaamaton, että se on Misspelling. Tää oli mun mielestä hyvä tää kasetti. Joo, ja se ei ole pelkästään rajoittunut siihen, että sitä tehtäisiin se 30 ja sit vaan toi Polus on käsittääkseni tehnyt sit muutamankin niin sanotun lisävedoksen, että jos niitä on kysytty ja se sopii oikein hyvin. Mieluummin tolleet kysynnän mukaan kuin se, että alkaisi niinku vaatekaappiin niitä kerää. Joo. Väittäisin, että mulla on about kaikki. Tää on yksi semmonen julkaisu, mikä oli semmonen, että tämähän tuli mikä tää se on? Jana Fall. Niin mulle tuli tää promona, että tällainen nauhoitus olisi. Ja sit mä lähetin siitä semmosen hyvin kriittisen palautteen. Ja joo, varmaan Samille. Joo, ja sen jälkeen sanoit mulle kyllä. Joo, sit tää tuli tää julkaisu ja mä kuuntelin sitä, että miten tää niin helvetin hyvä, että miten mä oon voinut jättää julkaisematta nää helvetin hyvän levyä. No kun nää on näitä just, että jos sä otat tänään jonkun jutun tai niinku joku toinen kerta, niin ei se ole se sama. Joo, mut sit mulle kerrottiin, että sieltä oli korjattu kuulemma niitä kaikki, mitä oli reklamoinut, semmosia kauneusvirheitä, mitkä omasta mielestä oli semmoisia, että ne ei ollut niin hyviä. Joo, niin ne oli sitten muutettu, mutta sitä ei mulle toista kertaa tarjottu, vaan se oli silleen, että tehtiin muutokset ja sitten se lähetettiin toiselle lafkalle. Ja se oli sillä, että toi kyseli jotain juttuja. Joo. Ja ensisijaisesti niin kuin tekisi mieli toimia niiden kanssa, ketkä on hyväksi havaittu. Kun tossakin oli vähän silleen ja tälleen, siihen vähän tarjottiin jotain erilaista kantta ja kaikkea tämmöistä, että siinä on ihan kuulemma kynämiehet asialla, mutta sitten ei niin kuin se ulkoasu miellyttänyt niin kuin omaa silmää, niin sitten itse Sami väänsi kannet tietenkin. Yhdessä valittiin kuvat ja kaikkea, mutta niin kuin se, että niin kuin mielellään toimii niiden kanssa, ketkä on hyväksi havaittu ja jotenkin, että on niin kuin se sama näkemys asioista. Joo. Aussaat on levyyhtiötä kyllä silleen, että siellä on hauska mies ja sillä on äärettömän pitkä noisen historia, että se on sieltä niin kuin kasari alkuvuosista asti ollut hommissa mukana ja se on Suomi-noiseen tässä viime vuosina hurahtanut aika kovasti, että se on
Hyvä maku. Joo, hyvä semmoinen, että se ehkä on löytänyt sieltä semmoista niinku samanlaista elinvoimaa, mitä se silloin aikanaan löysi silleen, niinku, sieltä sun täältä, mutta niin nyt silloin silleen, on niinku vanhaa ulkomaalaista uutta suomalaista. Mm-hmm. Tuntuu olevan tämä niinku julkaisulinja Aussaatilla, mutta niin se on ihan... Tämä oli ainoa, mikä oli vähän silleen, että olisi voinut jäädä tekemättä. Joo, eli se on Manifestation of Turmoil-kokoelma, joka on semmoinen, että se on Edge of Decayn kokoama. Joo, tai siis ei niinku muuten mitään, mutta toi meidän materiaali, koska alun perin siinä oli kai vähän silleen, että siitä tulisi joku muutama kasettiduppi suhteellisen nopeasti, että onko jotain matskua. Ja sitten se oli niinku jäänyt yli tästä Keljo 3, mitä jaettiin vaan niinku tuo Oulun siellä sähköinen ääni. Olikohan se nyt eka vai? No mutta siellä missä oltiin esiintymässä. En mä tiedä, oltiinko me ekalla. Mutta joka tapauksessa. Niin, että oli jäänyt yli siitä. Ja kun siihen tähän Janakassuun päätyi ihan hyvä matsku, niin oli vähän silleen, että ton voi laittaa, mutta sit siinä taisi kuitenkin mennä vielä pari vuotta, että tämä tuli ulos, niin se ei oikein, se ei ollut sinänsäkään hyvä, eikä se ollut tuossa kokonaisuutenakaan hyvä. Että se nyt on ainoa, mikä itselle ehkä vähän närästää. Osahan, niin kuin, en mä nyt Atropista Jana Liveäkään ole kuunnellut, mikä oli niin kuin eka keikka, mikä saatiin soittaa loppuun. Ihan oikealla volyymilla en mä ole kuunnellut, mutta en usko, että hirveän hyvä on tää. Ei se muusta ainakaan sinänsä turha julkaisu, että se... Mutta jotain, ne on niitä ekoja, piti jotain tehdä. Joo, se on kokoelmissa ja spliteissä on välillä semmoista, että jos se asennoituu siihen, että eiköhän tää ole ihan hyvä tyyppisesti, niin se on itsekin tälleen vuosien varrella joskus päätynyt semmoiseen, että myöhemmin kaduttaa, että oot raapassut sieltä jostain arkistojen kätköistä jonkun jutun, kun on pyydetty, niin on se, että no laitetaan nyt tää, että eiköhän tää kelpaa. Ja sitten myöhemmin on se, että voi vittu, kun pitikin laittaa. Ja toi varsinkin toi, missä oli tää tyhjä pää, Edge of Decay ja Ahola ja Silander. Niin, Ahola ja Silander kai hirveästi tee mitään julkaisuja, niin siihen olisi kyllä löytynyt myöhemmin jotain. Mutta kun sekin oli vähän sellainen, että se roikkoja jäi ja sitten kun siihen tulikin julkaisija ja sitten oli vähän sellainen, sitten kun se kuuli, kun en mä niinku noita enää, mitkä on lähtenyt eteenpäin, en mä niitä enää kuuntele, vaan se on eteenpäin. Minkä verran sulla on oman materiaalin kuuntelua siinä niinku tekovaiheessa ennen julkaisua ja jos ei julkaisun jälkeen ei enää tavallaan kiinnosta sitten märehtiä niin sanotusti. Niin, siis välillä tulee sillä niinku aika harvoin, siis tässä on niinku pari kertaa sillä että on istunut alas oikein ja alkanut kuuntelemaan, että mitä sitä on tullut tehtyä. Niin toisenaan sillä että ei muistanutkaan, että joo, tää oli ihan hyvä tälleen. Ja, niin tosi vähän, mutta siinä kun sä äänität ja se on jotenkin se prosessi käynnissä ennen kuin se julkaistaan, niin kyllä sen niin kuin, enenemmissä määrin, niin kyllä sitä kuuntelee ja varsinkin miettii, että miten ne niin kuin, kun mä tykkään muutenkin vielä, tai niin kuin mun mielestä noin niin kuin teoksia, että vaikka se olisi CDkin, niin vähän niin kuin, vaikka siinä olisi 6 eri biisiä niin sanotusti, niin kyllä se kansi alusta loppuun kuunnella, että se kertoo sen tarinan. Ne on semmosia kohtauksia, niin kyllä niiden pitää toimia keskenään. Mut sekä, tai siis niin kuin myös yksinään. Miten moni näistä sun... Esimerkiksi Janalla on ollut semmoisia julkaisuja, että siellä kun on sessiot on ollut pitkiä, sieltä on sitten valikoitu niitä niin kuin huippuhetkiä, niin ne on ehkä
semmosia, niitä ei voi sanoa kokoelmiksi, mutta siellä on kuitenkin valikoituja paloja. Niin miten paljon sulla jää sit semmoista, mikä on silleen, että valikoitujen palojen ulkopuolelle, mikä on silleen, että tuli tehtyä, mutta ei näitä nyt tarvi kuitenkaan mihinkään laittaa. Niin, siis se on joku kooste ja sitten niinku on havainnut sen, koska ei ole mitään niinku semmoista setupia, mitä niinku, että minkä kanssa pelaisi. Vaan se on aina se, että niinku sen kerran kun ne johdot kytketään, niin sitä äänitetään tunteja. Tai se ei ole niinku mikään semmoinen juttu, että äänitetään tunteja, vaan näin tapahtuu. Ja sitten se äänimaailma on niin eri kuin jossain muussa, niin ei ne enää niinku pelaa keskenään. Esimerkiksi kollaboraatiota. Niistä ei ole ehkä syytä kysyä, mikä on niin kuin suosikki, mutta mitä kollaboraatiot, jotka on aika erilaisia, Stinkfinger, Morshead, Amekmae ja tämmöiset, niin... Ei ole Stinkfinger. Live. Niin joo, siis... Jatkalla niin pihalla, ei muista. Joo, ei siinä ole kyllä mitään muistelemista. Mutta se, että mitä ne semmoiset yhteistyökuviot, mitä ne yleensä sitten antaa sulle? Aika vähän tehnyt. Et toin Jazz Hand Jaakon kanssa tehtiin toi kollaboraatio ja sitten on Haudatsamin kanssa käynyt äänittää kans ja siellä on niinku hetkensä, mutta sekin vähän sattui semmoiseen saumaan, että molemmat vähän teki jotain omaa. Mä uskon, että siis se materiaali on, siis mä silloin tällöin kuuntelen sitä, nyt se vaan pitäisi olla, että jompikumpi niinku tarttuu siihen. Et on, ja varsinkin tommosia, niinku, ketä ei niinku tunne muuten kuin äänen kautta, niin onhan se niinku aika veikeä tapa tutustua myös. Niin, mielellään voisi kokeilla. Yksi Amerikan artisti mulla joskus sitä kertoi, että sen kollaboraatiot, joita on aivan niin kuin holtiton määrä, niin ne ei ikinä liittynyt siihen, että onko tämä niin kuin hyvä tekijä vai minkälainen tekijä tämä on, vaan se liittyy johonkin semmoiseen, että elämässä polut kohtaavat ja silloin kollaboroidaan. Joo. Ja sitten sillä ei ollut mitään tekemistä sen kanssa, että oliko tämä niin kuin lopputulos erityisen hyvä tai niin kuin mielenkiintoinen, vaan että se liittyy semmoiseen, että tässä elämäntilanteessa oltiin samoilla keikoilla, päädyttiin samalle treenikämpälle ja sitten syntyi tällainen, mutta vaikka se oli tavallaan tyytymätön siihen, mitä ne on taiteellisesti, niin se liittyy kuitenkin siihen tavallaan tarinaan, mikä sen elämässä oli. Joo, siis ihan huikeita hetkiä ollut toi, kun on istuttu alas niin sanotusti. Mutta ehkä noitkin vois vähän niinku silleen vähän niinku suunnitella. Tai niinku, niitä ehkä kansis tehdä muutaman kerran, että siitä saisi jonkun jutun. Että se olisi muuta kuin osiensa summa. Esimerkiksi se Stinkfinger Live, niin mulla oli muitakin vähän hankalaa silloin ja mua ei oikeasti kiinnostanut mitään. Ja niinku sellainen, no tämmönen on nyt tullut luvattua ja niin sekin on ehkä semmonen näin niinku jälkikäteen, mikä olisi ehkä kannattanut siirtää myöhempään ajankohtaan. Keikoista ei hirveästi edes vielä puhuttu, tuli vaan mieleen tässä kun mainitsit tai puhut tästä, niin olit jopa, jos on niin Suomen keikkoja ihmiset, jotka tätä kuuntelee, on varmasti nähnytkin, mutta on paljon epätavallisempaa, että lähdetään Skandinavia Tourille, joka teillähän oli silloin jossain vaiheessa, niin minkälaisia fiiliksiä oli ulkomailla soittamassa? Siis se oli toissa keväänä ja oli niin kuin puhe toi
Vilho kysyi, että ne oli Oslosta ollut yhteyksissä ja oli niinku tämmöinen 100 000 ilta, että ne haluaisi Amek Maikin sinne. Ja siinä vaiheessa oli muutenkin sellainen totaalisen no-no, koska mulla on niinku tommoset keikat, niin ne niinku, mä en osaa niinku suhtautua niihin silleen niinku järkevästi. Ne ottaa paljon enemmän kuin ne antaa. Mua vituttaa, mua ahdistaa, mua hävettää lähteä sinne heiluun jotain, mutta sitten mä olin silleen, että jos se nyt pyydetään, niin kyllä mä voin sinne lähteä. Ja sitten tuli vaan niinku, ne oli kans vähän silleen, no sanokaa nyt joku aika, että maaliskuussa. Ja sitten mä vaan katsoin, että milloin nois kulaa noi duunit ja silleen. Niin sitten, että siinä matkalla tuli sitten, että jos Göteborgissa siinä kanssa, niin mä olin sillä, että totta kai, jos mennään, niin mennään, mutta niinku ihan Veikon ja Vilhon takia mä halusin vetää niinku erilaiset setit vielä, ettei niiden tarvitse kuunnella 2 iltaa sitä. Niin, siis siellä käytiin. Joo, ja mä oon itekin Oslossa ja Göteborgissa aikanaan soittanut ja ei ole silleen hirveästi sinänsä sankaritarinoita sieltä kerrottavana, mutta niin, oliko siellä mitään erilaista kuin Suomessa? Siis, niin, toihan nyt oli niin kuin, oli se silleen erilainen, että mä olin, tai niin siis sillä mä kysyin Vilholta, mitä se vaatii. Se oli sillä, että sanot joo. Niin mä että okei, hyvä, mulla on passi voimas. Eikö, niin joo, mä kävin uusissa, että jos sitä tarvii. Niin kuin tyyliin niin kuin tämmönen homma. Niin, että siellä oli kaikki. Mä olin vaan kyydis ja mentiin mestasta toiseen. En mä tiedä kuinka paljon se on niin kuin ulkomailla soittamisen tai Vilhon järjestämisen varassa ollut. Mutta niin kuin se, että niin kuin, ei mun tarvinnut kuolla siellä meississä, mikä oli just se niin kuin maksimi, mihin mä olisin pystynyt. Joo. Joo, itse en ole viime vuosina ihan hulluna ulkomailla pyörinyt, aikana tuli käyty todella paljon. Ja se, mikä pisti monesti silmään tuolla ulkomailla, oli se, että vaikka isoja maita ja kaupungeissa helvetisti sakkii, niin se korreloi sille jotenkin niin kuin negatiivisen suuntaan. Että siellä on aina niin kuin vähemmän jengiä, että saattaa olla semmoinen, että lähdet jonnekin Kouvola kulttuuritalleille ja siellä on enemmän jengiä kuin jossain tyyliin japanilaisessa kaupungissa, missä olisi silleen 3 kertaa enemmän kuin Suomen väestö siellä niin ympärillä. Niin siis eihän niin noissa päitähän tuolla on noissakin mestoissa vaan lähinnä. Mut et se, että niinku, jos niinku lähtisi jonnekin Tampereen Konsalle vetää ja sit se on niinku vielä ilmanen ja sinne niinku saattaa tullakin oikeasti ihmisiä silleen niinku, niin se voisi olla kyllä ihan semmoinen mahdollisuus, mitä haluaisi tehdä, mutta en mä halua tällaisenaan, minkälaista tämä nyt on ollut, niin en mä, kyllä mä niinku, koska se on niinku kaikkien aika ja ei jotenkin pois, että jos mä lähden jonnekin kaatuille, niin kyllä mä niinku haluaisin tehdä sen sitten niinku ihan niinku suunnitella ja tehdä hyvin ja jotenkin sillä, että se antaisi kaikille jotain, eikä sillä, että se vaan nyt olisi, kun joku kysyy. Sulla on ollut sekä Amekmailla että Janalla semmoisia aika hauskoja juttuja siinä mielessä, että olette soittanut myös kaupungeissa, mitkä ei ehkä tyypillisesti assosioidu semmoisiksi niin noise-mestoiksi. Että olette soittanut Porissa ja Forssassa. Pori nyt ehkä on tällä tavalla underground-kulttuurin kaupunkina semmoinen aika legendaarinenkin, mutta se, että
Noise kaupunkina nyt Porista ei ehkä ole semmoisia Joo. hulluja, mutta Forssasta vielä vähemmän. Siis molemmistahan on tallenne. Joo. Vielä niinku toi niinku Kassu-julkaisupolus tehnyt. Porista eka niin järjestäjä kysyi, se oli tainnut ton Obituskassun kuulla. Ja sit Jana on kyllä niinku, sitä on niinku, me niinku molemmat nähdään niinku, että minne se on menossa. Tai niinku, että mikä sen tapahtuman niinku luonne on. Että miten siellä niinku, miten siellä kantsii ehkä vetää tai jotenkin, ettei ole vaan sillä, että tämä on niinku tämmöinen juttu, että ottakaa tai ette, mutta niinku, sekin on, ne on niinku erittäin mielenkiintoisia, että se oli se reposfääri ja se oli niinku, se oli hyvä paikka vetää siellä ja jotenkin mun mielestä me tultiin jotenkin, näki se jo etukäteen, että se nyt ei ole ehkä semmoinen niinku Hars-mesta, niin, vaan vähän niin kuin lähestyttiin sitä sitten varmaan silleenkin, niin siksi se jotenkin onnistui ja se oli hyvä. Forssaan kysyttiin, ja siellä oli yksi esiintyjä Janan lisäksi, niin oltiin sillä, että joo, saatte toi niin sanotusti 3 yhden hinnalla, että me voitaisiin vetää molemmat vielä soolona siellä. Ja sitten ihan niinku huikea mesta, talo pääsi lippumyynnissä plussalle. Ja näin päästiin vielä siihen ihan kulmille hotelliin yöksi ja se hoidettiin ja matkat ja niinku tämmöisiä voisi tehdä. Ja muutenkin ehkä mieluummin sillä, että suunnittelisi jonkun 4-5 niin mestaa, mihin lähtee ja että siihen nyt menee tässä vaikka viikko, joku kesä ja sit eläisi vaan sitä, kun entä se, että joo, sulla on 4 kuukauden päästä joku veto ehkä jossain, mikä ehkä perutaan. Se Porin keikka esimerkiksi, siinä se live-kasetti on ihan helvetin hyvä, että se jotenkin, siinä on aika paljon sellaista niin musa-samplen varassa oleva, mutta se on kuitenkin suhteellisen hahmoton se, että mitä siellä nyt on niin hyödynnetään. Mutta se on ihan niin vittu hyvä kasetti Janalta se Pori live. Täytyy kuunnella, mutta muistikuvat on mutta se on just toi kans toi, että tietää mihin on menossa, että osaa ehkä suhtautua senkin kanssa. Vaikka en ollut koskaan käynyt siellä reposfäärissä, on katsoa, että ketä muita siellä on esiintymässä, niin ei mun kannata lähteä sinne mitään huutaa ja heittele peltejä, koska ei se palvele ketään, koska pystytään kuitenkin muutenkin tekemään se. Joo. Minkä verran live-tilanteessa on semmoista niin kuin improvisaatiota tai se, että tosi paljon. Että tyhjästä voit katsoa, että mulla oli tämmöinen idis, mutta ei se tänään toimi. Joo. Ja sit voit lähteä tekemään jotain ihan muuta. Joo, todellakin. Se, vaikka olisi joku pelisuunnitelma, niin kannattaa kuitenkin mennä ihan sen tilanteen mukaan. Joo. Se on itselleni semmoinen, että ne vanhan ajan industrial-keikat, mitä oli, niin siellä oli paljon semmoinen, että nyt ollaan soittamassa tavallaan siinä mielessä, mitä musabändit soittaa, tuon setti tulossa. Meillä on näitä biisejä ja saattaa olla taustanauhoja tai taustavideoita, mitkä sitoo jotenkin siihen alkuperäiseen suunnitelmaan. Ja sitten jos koko edeltävä bändi katrassa että antaa semmoisen mielikuvan, että ei haluttaisi tehdäkin jotain muuta, niin silloin kun olet sidottu johonkin tämmöiseen valmiiseen suunnitelmaan, niin sitä ei enää pysty oikein viimeisellä minuutilla muuttamaan. Ja Noisen semmoinen olemus, mikä omissakin tekemisissä on, että siellä pitää olla se mahis. Että jos nyt tulee mieleen, että
Joo. näiden esitysten jälkeen en voi vetää sitä, mitä mietin, niin nyt on oltava mahdollisuus tehdä jotain eri tavalla. Niin, Näin se on. Ja jotenkin silleen myös se, että niinku jonnekin tonne lähtee heiluu, koska mun mielestä kuitenkin tommonen niinku, se on niinku semmoinen esitys, sen pitää olla niinku joku muu kuin semmonen, että se on niinku, tiedätkö, jotain muuta kuin sitä, että kun tää on tää hetki ja aika ja tila ja paikka, niin sen näkemys pitää olla. Onko sulla jotain suunnitelmia Amekmaihin? Ei. Joo. Ei mitään. Mutta semmosia, mitä on niinku ehkä, ei tiedä onko se suunnitelma, mutta se on tavallaan semmoinen ehkä tämä Hiisi CD-julkaisun kasettiversio on semmoinen, että siitä voisi sanoa, että se on suunnitelma, että se pitäisi tulla lisää kasetteja tästä albumista. Niin, kasetteja, joo. Ja se on hyvä. Se on näille, ketä ei osta CD-tä. Ja myös sillä, että se oli ilmeisesti yllättävän haluttu kuitenkin se painos. Ja jos se kassu tulisi tässä niin kuin lähiaikoina, niin se vielä saisi, koska jos se tulee 4 vuoden päästä, niin sitten se tulee, mutta niinku tavallaan, että niinku, et miksi. Et kun aika ja paikka. Ja kuuluu tämmöiseen niin kuin podcast-formaatin perinteisiin, että itselleen merkitykselliset, joko uudet tai vanhat. No itse asiassa, jos tehdään nyt oikein, lähdetään oikein White Centipeden Noisen linjalle, niin ensin voisi kertoa top 5 vanhat ja sitten tämmöisiä viimeaikaisia löydöksiä. Tää on paha. Tää on niinku, pitäisi lähinnä katsoa sitä, että mitä on viime aikoina kuunnellut, koska mä ostan, tai siis ne on kuunteluun ne levyt ja mä pyörittelen niitä ja vanhat. No sit voisi sanoa tämmöisen niin sanotun alustavan puheen voisin puhua siitä, että koska osallehan tulee sellainen ramppikuume, että niitä pitää jotenkin niinku, olla jotenkin esimerkillisiä, niitä pitäisi jotenkin päteä jollain. Niin, hei, nyt mä tiedän ainakin. Niin ei tarvi päteä, vaan itselleen tärkeät, ei muille tärkeät. Ei se ole siitä, vaan niinku jotenkin, että mitkä on vanhoja ja mitkä on uusia, koska mä nyt kuuntelen niitä ihan silleen niin sanotusti tasapuolisesti. Mutta niinku, mitä on niinku tämmöisiä niinku, Perdo Omnis kokoelmakasetti on jotenkin semmonen, mikä liikautti jotain. Varmaan tuttu sulle. Joo, on siinä mukanakin. Että joo. Siinä määrin. Ja siihen liittyy semmoinen hauska tarina, että siinähän ei kerrota oikeastaan, että ei niin. Kuka soittaa mitäkin, vaan se jää vähän semmoisen, joudut vähän niin kuin oman aavistuksen varassa menemään, kuka on mikäkin. Joo, ja se ei niinku haittaa meininkiä yhtään, se on jotenkin semmoinen niinku, oliko se ton KSNK-kokooma? Joo. Ja siitä, se on itse asiassa semmoinen omasta mielestä, niin semmoinen visionääri julkaisu siinä mielessä, että miehellä oli just se, että ei kerrota kuka on mikäkin. Joo. Ja sitten se ajatus olisi, että minkälaista olisi melu maailmanlopun jälkeen. Että sitten kun on silleen, että sähköt poikki ja mitä maailmanlopun jälkeinen melu oli. Tai tämmöinen oma mielikuva on. Niin. Mä lähetin sinne aikanaan, niin mä lähetin sinne puhtaan akustisen nauhoituksen. Se oli Orimattilassa, oli semmoinen vanha tiilitehdas sen Rauniossa. Kävin tekemässä ja siinä ei ollut niinku mitään. Se oli semmoista, että se oli taas siis ainut, että se oli joku Zoomin nauhuri, oli niinku semmoisen hallin keskellä ja potki jotain tiilen romuja ja mulla oli sellon mukaan. Mä kävelin sellon kädessä ja
niin potki siellä nyt kaikkea niin romuja ja se nauhoitti sitä niin tilaa. Ja sitten tuli palaute niin KSNK Nikolta, että voi siis vähän sitä sähköäkin voi olla, että ei se nyt ihan tarvitse olla tällaista. Joo. Ja sinne pari semmoista niin loopia tuli sitten lisättyä, mutta se on lähestulkoon semmoinen, että nauhuri on vaan hallin keskellä ja sitten siellä pyöritään sello kainalossa ja narskutaan sitä ja potkin siellä niitä kaikkea romuja. Joo. Ja se on itse asiassa, vaikka itse sanonkin, niin aika hyvä nauhoitus. Siis aika jännä, että kun mä oon ehkä Nikon tavannut ehkä kerran, niin jännä jotenkin huomaa, että miten niin kuin se on niin kuin omaan tekemiseen vaikuttanut, koska se oli ihan niin kuin semmoinen poikkeuksellinen jotenkin siinä vaiheessa, kun alkoi niin kuin tutustua hommiin, niin se oli jotenkin semmoinen ja kuuntelin sitä himas ja sitten vielä tuli jotenkin semmoista kommenttia puolisolta, onko tää jotain sun omia juttuja, niin ehkä sekin on antanut jonkun kipinän, että ehkä voisi olla. Joo, se on yksi. Koira tulee kieli pitkällä. Hirveästi välittää, no tuudoista, hirveästi välittää. No ei kun tuu tänne. Joo. Pentu ilmeisesti. Joo, koira pisti meidän Alekokin tölkit vierimään pitkin rinnettä. Hyvä soundi. Joo. Niin. Sitten näet jotain, niin kuin, mitä mä oon aiemmin kuullut. Nämä oli niitä ekoja, mitä jäi niistä niin sanotusti second hand jutuista niin kuin käsiin. Oli Six Seedin Elephant Man. En tiedä miksi. Ehkä siinäkään ei ollut jotenkin niin semmoinen niin kuin, siinäkin oli semmoinen jotenkin meininki, että näinkin voi tulla. Että tämäkin voi olla tavallaan niin kuin NS-noisee tai jotain. Six Seedillähän oli semmoinen yksi todella hauska julkaisu, mikä tuli ton Unrestin kautta. Brittilafka, niin se oli semmoinen, että se soitti käytännössä niinku covereita, joka tarkoitti sitä, että lähinnä oli lyriikat napsahtu jostain, ja se on semmoinen, että Noise-bändi soittaa Autopsy, tai jotain tämmöisiä erikoisia valintoja, niin ne oli vaan semmoinen, että sieltä oli käytännössä valikoitu semmoisia tekstejä, jotka pysty uudelleen niin kun, pistää uuteen kontekstiin. Ja se on ihan vitu hyvä kasetti, joka olisi semmoinen, että jos jotain Suomi Noisee pitäisi uudelleen julkaista, niin kyllä se Six Seedin Unrest-kasetti olisi semmoinen ihan niin kuin ehdoton. Se on ihan niin kuin en ole ehkä kuullut. Joo, se on just nimenomaan sen takia, se pitäisikin uusin julkaista, koska se on ihan semmoinen niin kuin helmi jopa Six Seedin diskografiassa, joka on melkein täyttä helmeä koko diskografiakin. Niin se on todella hyvä. Joo, mutta tästä Obscurexin julkaisemasta Six Seedistä, niin en muuta muista, mutta kuten just sanoin, niin kaikkihan ne on oikeastaan helmeä ollut sillä miehellä. Gruntin Sear of Decay. Tääkin tuli niin sanotusti toisen käden kautta, että tää niinku päätyi mulle. Mä en hommannut tätä, mutta se jäi. Ja siinä on kans toi kenttähomma jotenkin silleen. En tiedä miten on toteutettu, mutta siinä on kans ollut jotain semmoista niinku, jotain semmoista toiseutta, mitä siinä vaiheessa kuitenkin kun kuunteli silleen niinku näitä niinku suoraviivaisempaa juttua, niin siinä oli joku semmoinen, että näinkin. On melko vanha, että siinä on paljon semmoista 20 vuotta sitten tehtyä, että niihin itsekin katsoo sitä vähän semmoisen, niin kuin voisi sanoa, ulkopuolisen silmi, että siihen aikaan tuli oltua hieman
erityyppinen henkilö Mm-hmm. Joo, verrattuna näihin päiviin. Niin, mutta toi niinku, ja varsinkin tästä se ns. Kevyempi levy, niin se on varmaan soinut tuplat siitä, mitä se toinen. Mun niinku umpi on muevas. Joo, se on semmoinen, että osa sanoo siitä, että se ei ole lähellekään niin hyvä, mitä myöhempi umpio. Ja no, mut sit voi sanoa, että se toi on oli, toi oli niitä, mitä, niin mitä itselle osui silloin, ja se oli niinku parasta, mitä, tai niinku, en mä tiedä parasta, mutta niinku jotenkin sillain niinku ihan pysäyttävää. Joo. Se oli, jos vertaa semmoiseen, että itse kuulin umpio, mä en tiedä, onko kuullut ihan ensimmäistä nauhoitusta, mutta siitä lähtien, kun se teki niitä semmoisia omia pikku CDR-julkaisuja, ja se ei ollut juuri millään tavalla noiseskenessä mukana. Ja siinä on semmoinen, että moni voi ehkä samaistua siihen, että on niinku halu tehdä noiseen, mutta ei ole noisen historiasta vielä semmoista niinku tarkempaa tietoa. Niin Muelas oli semmoinen, että oltiin päästy niistä semmoisesta niinku varhaisesta kömpelyydestä eroon ja tehtiin semmoista niinku maailmanluokan noiseen, mutta sitten kun artisti kuuli, että tällaista hän tekee muutkin, koska siihen päädyt joskus siihen tilanteeseen, että sit kun alat... Niin, ei tää niin mitenkään erikoista niin se oli semmoinen, että luulet tehneesi jotain niin kuin todella erikoista ja sitten oot silleen, että vittu, että muut teki tämän niin kuin 20 vuotta, 30 vuotta sitten. Niin osalle se ei ole sen takia niin hyvää, koska tämä on tehty aikaisemminkin ja umpio on kehittynyt silleen, että se nykyisin tekee semmoista, että se on tavallaan... Joku, joka väittää, että umpio ei tee nyt jotain uniikkia, niin voisi sanoa, että jätkä pitää hommata paremmat korvat tai jotain muuta, että se nykyisin tekee kuitenkin. Mutta Muelas oli silleen, että siinä ajassa ja paikassa niin Suomessa ei ollut mitään muuta semmoista, niin semmoista romuharsnoisea. Joo, mä veikkaan, että se oli aika tuoreeltaan kuitenkin ehkä kuulin sen. Joo. Ja nyt mä yritän miettiä, että onko se tää three-way splitti, missä on niinku Grey Bullsia, Survival Unitia, mikä oli vielä? Se on tuo Italian mies tämä Wertham sitten siinä. Joo, Wertham. Joo, mutta niinku se Grey Wolves. Joo. Ja on sitten myöhemmin tullut jotain muitakin Grey Bullsia, jotain niinku Judgment tämmösiä, mutta niinku, että se oli joku niinku tämmönen, tie johonkin, siitä mä tykkäsin paljon, tai sit on haaren regression. Se on vähän uudempi haare, mutta se oli semmoinen paluu semmoiseen, että nyt tehdään niinku regressiivinen noisen julkaisu. Joo, ja kun mä olin kuitenkin kuullut jotain niinku haaren vähän himmailumpia, mitä oli, ja sit kun sitä kuuntelin, niin oli jotenkin sillä, että kyllä tää on. Mitä näistä uudemmista, niin näitä on ihan tolkuttomasti niinku hyviä, ja sitten kun oli vähän puhe siitä, että on niin kuin jotenkin hyvät soundit on kyllä niin kuin tosi monella ja jotenkin no ehkä näistä jotain näitä Mooseheadin juttuja. Ehkä se AAD-julkaisema kassu saattaisi olla ehkä kaikista kovin. Mä en muista sen nimeä. Moosehead on vähän semmoinen, että mä en muista niin nimiä koskaan. Joo. Mun mielestä siinä tuli sellainen niin ulkomaalaisten lafkojen kassujulkaisu. Rykelmä tuli New Forces, AAD. Ja ei sekään huono ole se New Forces. Siis Mooseheadin nyt yleensäkin. Ja White Centipede Noisen. Niin mun mielestä jopa se White Centipede Noisen kassu oli ehkä jopa paras. Niin joo, siinä oli vähän, siinä oli vähän semmoista jotain muutakin. Joo, B-puolella varsinkin siinä oli jotain. Oliko se A-puolella loppu? Joo. Siinä oli vähän jotain. Mutta kun
ei nämä ole niin oleellisia nämä nimet ja ajat jotenkin itselle, niin mun niinku Moosehead jotenkin yleisesti. Moosehead on oikeastaan ainoa, ketä mä en niinku yhtään tiennyt enkä tuntenut, mutta mä olin sellainen, että tehdään splitti. Ja sit se oli sellainen, että no laita jotain matskua. Niin toi on niinku ainoa niinku sellainen, vähän niinku, että niinku, mä olin silleen, että tän kaa, niinku, että vitsi, jos tää toteutuu, niin sit on niinku, olen kaikkeni antanut. Joo. Joo, ja en mä tiedä, onko se yhtään se uudempi vai vanhempi joku Here Be Lions vanhalla, mutta niinku Se on vähän vanhempi. Joo. Niin niinku Muelas tai joku, mutta niinku joku Cuts of Grey, se on ihan niinku, mä kuuntelen sitä usein. Sitten niinku Wörttiä mä kuuntelen tosi paljon, mulla on niinku, niin niinku tänään kuuntelin viimeksi jotain, en mä muista mikä joku Sakriment vai mikä nämä on, niinku valkoiset kannet, jotain se omi, jotain julkaisu, joku CDR, kai kuuntelin tosi, jotenkin niinku, tosi vähän niinku silleen, mä en niinku tiedä mitä tehdään jossain Jenkeistä tai jotain, mutta niinku Wörtti oli sillä. Sitten tuli niinku niitä kassuja jossain vaiheessa ja niinku paikallisesta levykaupasta löysin jonkun kassu ja mä olin silleen ihan, että vittu tää on niinku ihan saatana hyvä. Niinku koko Wörtin diskografia oikeastaan voisi melkein olla poikkeuksetta. Siinä on vähän jotain semmosia, koska välillä on ollut niin saatana kovat odotukset, siis kun on tullut joku, niin sit mä oon ollut silleen, eikö tää nyt vittu, miksi tää nyt jotenkin vittu. Joo. Siinä miehessä on jotain erikoista. Joskus on, sanotaan, että noisen jätkisi välillä semmosia, että jotain erikoista, niin sehän soitti Other People's Children-bändissä. Ja se oli semmoinen pikkupoikana, ne oli se, että se on niin kovia Noise-fanaatikkoja, että ne karkas silleen, että jätkät oli jotain 14 ja ne halusi No Fun Festeille ja halusi keikoille. Ja niiden porukat oli, että ette lähe. Ja sitten karkas himaasti ja lähti Noise-keikoille. Ja muistan, kun sitten siihen aikaan oli American Noise Forum, I Heart Noise, ja sinne joku postus silleen, että näitä porukat etsii näitä, kun penskat lähti karkuun ja lähti soittaa Noise-keikkoja, että missä nämä on. Ja sitten joku kommentoi, että mistä lähtee ollut cool, että huolestutetaan vanhempia. Niin ensimmäinen kommentti oli, ehkä 40-luvun jälkeen. Niin se oli silleen, että todellakin. Että mitä vittu joku tulee moralisoimaan johonkin Noisen foorumille, että huolestuttaa vanhempia. Ei sitä tapahdu enää missään. Mutta se oli myös hauska, että Wörtin jätkä kävi Lahdessa ja oltiin tuossa, otettiin olutta ja keskusteltiin Noisesta, niin tapasin henkilön, mikä oli silleen, että hän tykkää tavallisesta lageroluesta, eikä halua mitään erikoista. Ja sit oli se on tarpeeksi erikoisia päivän muutenkin. Joo, niin sitten oli semmoinen, että oli se, että kaikki olisi ollut tarjolla, mutta oli se, että mä haluan ton niinku kaikkein tavallisemman bulkkilaagerin, että se on se, mistä mä tykkään. Hanakarjala. Joo, niin sitä sitten niin mies joi ja niin keskusteltiin Noisesta. Joo. Sitten tää oli kova tää Tahman kassu, se eka, mikä toi Vilho julkaisi. Kai siitä niinku oli pari muutakin, mutta oli silleen, niinku itselle silleen, en mä tiedä, onko se niinku parasta, mutta niinku jotenkin, että vittu, että joo, että oma suvuntaan tälleen just. Että niinku, ja no onhan se vitu hyvä kassu, mutta niinku silleen niinku, että niinku tulee tolleen ja tekee. Niin ihan, noi on niinku ihan huippujuttuja. Joo, kuuntelin just tällä viikolla sen Tahman uuden live-kasetin. Mä en oo kuullut mitään muut kuin se yhä. Niin se on semmonen, mitä pitää mies nähdä, niin jos näkee miehen keikalla, niin nykäisee hihasta niin, ja toivoo, että onko sillä kasetti mukana vai ei. Mutta se oli semmonen on parhaita. Kerran nähnyt keikalla ja sitä, se oli oikein semmonen, että tätä odotettiin. Oliko se Joensuus? Joo.
Ja se oli semmoinen hauska, että se on keikan jälkeen, kun baariin lähdetään keskustelemaan Noisesta, niin se on se tilanne oikeastaan, mistä niinku kenenkään ei oikeastaan tarvitse tietää paljon niinku Noisen historiasta, mutta tunnistat jätkät, mitkä ovat kiinnostuneita Noisesta. Tai mitä se niille merkitsee, niin Tahma oli just semmoinen jäbä, mikä tuntuu, että tälle niinku, Noisella on joku merkitys varmasti. Joo, niin. Noi on niinku, erittäin jotenkin semmoista niinku. Joo. Niin se tuli ilmi myös siitä niinku keikasta, se kesti varmaan jonkun, mitä se oli, 5-6 minuuttia, ja siinä oli todella ultraprimitiivinen setup ja muuta, mutta se oli just semmoisen niinku vaaran tunnetta semmoisen niinku leikkisen ja karkeen ja brutaalin välillä. Et ei ole varma, että onnistuuko tämä, ja sitten se kuitenkin sen 6 minuuttia, mitä meni kunnialla loppuun, niin se oli helvetin hyvä setti. Niin se tulee niistä kaseteistakin, nehän on niinku materiaali, jos mitataan minuuteissa, niin sitä ei ole mitään tämmöistä laatikollista, silloin niinku todella loppupeleissä julkaistu materiaali aika vähäinen, mutta helvetin hyvää. Joo. Sitten jos jotain vielä, niin ihan niinku ekana on tutustunut äänitteisiin ja sitten livet on ollut kans, niin tyhjäpää. Joo. Jotenkin ihan suvereeni siinä, mitä se tekee. Niinku, et ei tähän oikein ole lisättävää. Siinä on semmoista, mitä voisi sanoa, että jos niin Suomesta semmoista niin teknologisen Noisen, niin positiivisessa mielessä teknologisen Noisen, niin siinä on sitä, että siellä on helvetisti tapahtuu ja se on nimenomaan semmoista, että täällä on sähköä ja paljon tapahtuu tyyppistä Noisen. Joo, ehkä ei tule niin paljon levyltä sen tapasta kuunneltua, mutta kun hän sen tekee, niin se on kyllä jotenkin ihan poikkeuksellista. Ja varsinkin livenä, sit kun ne elementit siellä elää, ja tiedätkö, ei tähän oikein sanat riitä. Mut niinku, ja niinku toi on juttu, että niinku, sä näet jossain ja pystyt arvostamaan jotain juttuja, mutta ei sun tarvii itse yrittää niitä, sä vaan teet omalla tavalla. Ja mä en usko, että Kallellakaan on siinä, tiedätkö, mikään niinku semmoinen niinku ajatus siitä, että hän niinku lähtee niinku tälleen tekemään, vaan se tulee siitä persoonasta. Näin se on, että siellä just tälleen Itse on kova tietysti tämmöisen Noisen historia ja nippelitiedon miehiä, mutta se ei ole mikään semmoinen sinänsä vaatimus, mutta että sieltä löytyy niin paljon sellaisia hienoja esimerkkejä, missä on sellaisia niin erityyppisiä jäbiä ja vaikka joku Monde Bruits, joka jollain tavalla, ei nyt voi sanoa, että tyhjäpää on Monde Bruits tyylistä, mutta siinäkin on semmoinen niin nopea, todella vikkelä, todella sähköinen ja se tuntuu kytkeytyvän semmoiseen, että jätkä oli semmoinen niin moottoripyöräilijä. Joo. Ja niin kuin semmoinen moottoripyörän jengi-osasto juttu. Joo, ja siihen vielä taisi slämi ja lähti henki vaan. Joo, no niin. No se, niin, että sekin vielä niin jotenkin niin ihan samaa linjaa. Se on hieno piirre tavallaan, että se Noise kytkeytyy jotenkin sun siihen persoonaan, mikä valuu kaikkeen siihen, mitä niin kuin teet. Joo, se on niin semmoinen ilmaisukanava. Tai jotenkin semmoinen ilmaisu, tai jotenkin semmoinen luontainen jatkumo. Sitten mä jotenkin, että kun tää on muutenkin niinku genrenä semmoinen, että niinku, en mä huomaa, että joku alkaisi niinku ainakaan tässä, ketä on niinku nähnyt ja tavannut, niin kaikki on just sitä, mitä ne niinku on. Se on ainakin siihen, että viimeistään oppii jossain vaiheessa, koska siellähän ei ole mitään muuta tarjolla. Et siinä on ainoa, mikä siinä on tarjolla, niin tavallaan semmoinen bensarahat. Tai tutkimusmatka omaan elämään tai tämmöisen niin kuin omaan näkemykseen tai se, että millä tavalla täällä asiat pyörii tässä kosmoksessa. Niin se on se, mikä on tarjolla. Niin kuin en mä oikein
ymmärrän, niin kuin, että jos sä tuo himas väännät jotain ja ehkä 20 kassua teet siitä, että niin kuin, mikä se pointti muu olisi, kuin se, että sä niin kuin, tuot jotain juttuja. Sitten on niin kuin, tässä on niin kuin ihan huikea ollut huomata, minkälaista jengiä ja miten niin kuin lähestytään. Jotkut niin kuin, sit niin kuin ollut noin niin kuin kokoelmat, mitä on tullut. Että siellä niin kuin on niin kuin kaikenlaista kuikahuutoa ja niin kuin kaikkea. Mutta ne, niin kuin, ne kävelee ihan niin kuin samassa linjassa, rintamassa, mutta niin kuin omaa polkua. Mutta niin kuin kaikki on niin kuin jotenkin ymmärtää toista. Niin se on niin kuin jotenkin ihan vitu hyvä. Ja jotenkin sillä niin kuin, että tämä ei ole mikään vitun kampanja. Että täällä ei olla niinku tekemässä mitään tai niinku miellyttämässä mitään, vaan jotenkin, tai siis niinku tekemässä mitään niinku toivottavasti tai käsittääkseni niinku mitään muuta kuin sitä, mitä tehdään tai mikä tulee niinku luonnostaan. Sinänsä jotenkin niinku ihmisläheisin skene, mitä tiedän. Täytyy just sanoa, että se on hauska huomio, että koska genrejä pidetään yleensä niinku ihmisvastaisena ja sitten se loppujen lopuksi... Täällä on mukavin porukkaa, ketä on koskaan lähes missään. Kaikilla, mitkä tiedän mukana olevan, niin ne on silleen, että mikään muu ilmaisutapa ei kuvasta tekijöitään tai ihmisyyttä yhtä laajasti tai yhtä silleen niin kuin moralisoimatta. Että se on vaan semmoinen, että nämä on nyt nämä jätkät, jotka tekee tätä, koska ne on tällaisia. Ja niinpä. Sitten siitä syntyy tällaista. Niin, että niinku yhteisellä asialla, omalla näkemyksellä voisi sillä laajasti sanoa. Että jos sitä haluaa alkaa julkaiseen, niin sit se on yhteistä omaisuutta. Toxicast.